一つ落とされた追いかけてもう一つ落っこちた No niin, ihmiset, tää on taas QC The Stark Knight, ja nyt tänään jatketaan vähän niin Ghost Trick Phantom Detectivea. Joten, jatkaapas miten tätä pelataan. Oh. Joo. Ei nyt pitäisi, niin tietenkin jatkaa tätä, niin ekaa chapteria, tai mikäli joka onkaan, jos mä muistan, tai joku chapter, mä en muista yhtään. Kuitenkin pitää jatkaa taas tätä pelaamista, koska niin pitkä aika ei oo taas tehty tätäkään, joten sama. Koska mä en oo oikein jaksanut tehdä tätä sen takia, koska syistä, että mä oon halunnut tehdä vähän Pokemon ja Fire Red läpipeluuta eteenpäin, koska se on aika helppo vetää läpi silleen. Mutta ehkä tätä pitäisi niin, tässä pitäisi, siis mitä mä nyt seitän, tätä pitäisi ehkä niin katsoa vähän niin, että saisiko tänään niin paremmin eteenpäin. No niin. Eikä nyt pitäisi käyttää Ghost Trickia tai kummitustemppua. Niin, että mennään puhelimen kautta nähtävästi. Ja sitten näin hänet. Siinä juuri jotain. No ja sua. Noniin. Kiva nenä täällä tyypillä. Näyttää ihan linnulta melkeinpä. Sininen lintu. Speak man, yo. Did you get hurt? Oh shit, it's her. Joo. Kyllä, niin tuhannet anteeksi pyydöt minun niin rakas niin neitiössä, niin minulla taisi tulla niin väärä numero. Wahahahaha, perkele. Trace complete. Joo. Toi tyyppi varasti mun elämän. Tai no, millä tarkoittaa toi varastaa elämän, niin tappoto. Ja jos te huomasitte jo, tai no, ette varmaan voineet olla huomaamatta, niin tää on nytten, niin tää emulaattori heitetty niin ylös ei ylös alas, vaan tolleen, silleen miten sä pelaat oikeasti DS:ää. Vaan siitä syystä, että mä halusin vähän testaa miten tää toimii siis. Mä en oo ihan varma ite ainakaan, että toimiiks tää. Mutta tästä pitäisi tehdä semmonen 20 minuutin pituinen video ja mulla on vähän sen aikaa tehdä videoita. Joo, nyt lähdetään. Let's go! Let's go! Joo, okei. Lähdetään siis nähtävästi sinne niin paikkaan, missä tää tyyppi on, joka niin tappoi niin sanottuna, tai no, joka niin käski tänne se tyyppi tappaa tänään niin tyypin, joka kuoli. Ja nimeä en kerro, koska se on hyvin salaista. Siinä on hyvä keskustelua aihetta silleen tavallaan joo. Eikö mitä mä nyt seitän? Chunkio. Niin toi, mikäs toi nyt on? Roskapaikka ja sys. Mennään sysää yksisi. 1729. Ja siinä on minä. Kummitustemppu. Ja siitä alkoi tarina etsiä minua itseäni. Tarina, joka olisi vain yhden päivän pituinen. Siis illan. Huomenna aamulla minä voisin katoa siis. Minun pitää tietää vastaukset ennen kuin aurinko tulee. Miksi minut tapettiin? Ja mitä minä tein tuossa illalla? Vastauksen näette seuraavassa osassa. Nyt päästään seivaamaan. Jee! No ei tietenkään jatketa. Chapter 2. 7:31 PM. Eli
1931 olisi meidän ajassa. Mutta tässä on varmaan toi amerikkalainen juttu ne taas, jee. Kuka minä olen? Miksi minut tapettiin? Niin, se joka tällä tyypillä on varmasti vastaukset, miksi minut tapettiin. Tai jotain sellaista paskaa. Joo. Ja toinen loppuu niin puhelilalle oli se mies, joka tappoi minut. Meidän tapaaminen on aika ihmeellistä. En ole varma olenko valmistautunut mitä tulee. Nyt minä tulen! Joo ei. Kyllä. Tämä mitä olen lukenut tässä tiedoista ovat totta. Tämä nainen on sitten on onkeva peillä. No niin, hankkaa Jeego tänne. Jeego. Ja nyt tässä on iso jätkä, joka teki jotain ja what? Sitten sillä on, tässä on suuri televisioruutu ja tommonen hieno monitori ja sit siinä on tää on nainen. Jee. Mikäs on tämä paikka? No tää on semmonen paikka missä on tämmönen läskityyppi ja korppi! Tai ainakin korpin näköinen tyyppi. Tosta joku Alfred J. Quackista tai jotain sellaista. Uutta infoa. Ja mitähän mä saikaan ne infot tää? Noin. Ja tässä on se save kohta. Puhelinkirjan mukaan mulla on nää 2 paikkaa, joista on myöskin infoa. Joo. Sitten on ihmiset, minä, mysteeri. Punatukkainen targetti. Reilo valo. Metsästäjä pimeässä, haulikolla. Mitä helvettiä, helvetti mitä nimeä. Mitäs toi onkaan? Eyebrown, eli mikäs toi on kulmakarvainen, pahis. Hyvä nimi. Ja. Maskinen, naamioi ei tullut muskelimies. Oikein kunnon näköinen. Tekee vielä vähän tää pari asiaa sen kanssa. Siis mitä mä pysseitä. Jumalauta! No, katsotaan mitä me voisi tehdä täällä. Let's examine. Voi vittu! Nyt taisi tehdä jotain. Muutakin. Oho, taustalle tuli jotain trolleja taas. Taustalla tuli jotain trolleja taas. Oottakas. Noin, nyt mä otin sen trollin pois. Joku on nähtävästi lähettänyt mulle Skypers-viesti. Pitäis kai vastaa siihenkin. Trick. Noniin, tässä on nähtävästi jotain tuohon punatukkaisen naisen tietoja. Upea Scott! Näitkö tuon? Minkä tuon? Tiedostot, mitä sanon. Tiedostot, mitkä luin, just niitä ja nostettiin minun hyvä mies. Lähellä vähäsen minun tukkaa poistumisesta. Ei mitään herra. Joo, ja tän näyttävästi naisen nimi on Linne. Mä en halua sanoa sitä suomen sillä tavalla niinku Lynne. Linne ois se parempi. Kun se on sitä vaan Linneksi. Linne. Noin.
Se ei oo siis enää kohta ongelmaa. Mutta tiedosto, se on vähän niinku lukisi toista kieltä. En voi lukea sitä yhtään! Koska sun vaan... Mä luisin, että niin, kun sä kuolet, sulta menee kaikki muistit. Mä toivoisin, että ei. Koska mä haluaisin oikeesti pelata niin taivaassa. Jos on taivas. Ja muistaa kaikki mitä se... Oho! Vähän siistii. Mäkin haluan tollaisen. Ja... Vai Screen of Death. Ja mitä what? Siis mitä helvettiä tää on? Ihme kämppä! Mä haluan tollasen kämpän! Oikeesti, niin kun huomasitte. Äsken tonne meni tiedostot, sit se oli tossa, sitten tuohon tuli ruutu, ja tosta vaihtui hedelmät. Hitto! En pääse puhelimelle! No niin, mua väsyttää, koska mä heräsin vähän aikaa sitten vasta. Tai jotain sellaista. No katsotaan mitä voin tehdä. Jos siinä on lamppu. Mitähän mä voisin tehdä tolle? Trick. Igod mies! Niin, yritätkö siellä saada syökohtaksi? Tai vasaasta. Anteeksi pyytäni herra, mutta en edes koskenut siihen. Nähtävästi sitä on laitteisto aika paskana. Teknologia onkin aika paskamaista, kun se menee tolleen paskasti. Voi helvetti. Pum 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 pum. Noin! Siinä on minä! Minä mysteeri! Hei, tuo on mysteeri minä. Sissel. Kyllä, Sissel. Valot tulee minun. Sissel. Se on varmaan minun nimeni. No ei kai, ne vaan puhuu susta niin varmasti, kun niillä on toi ruutu tossa. Mitähän minä olisin voinut tehdä pahaa? Toimi paskaa! Jei. Ei melkein tyyppi on yllättänyt syödä viinirypäleitä. Hetkonen, näittekö se ton? Ei jumalauta, mä just näin jotain niin outoa. Kun katseit tuota viinirypäleitä, kun toi söi ton yhden pohjimmaisen, siellä yhtäkkiä kasvo uusi, katsokaa. No niin, näettekö te? Tossa. Nyt, no niin. Ihan helvetin hyvä löytö. No niin, ja sit tosta toho. Ei toho, mutta yltääks toho? Ei! Mene! No, no ei sitten. Mitäs? Mulla olisi jotain puheenaihetta, just tähän jotain, kun mä en keksinyt mitä pitäisi tehdä. Mä sain eilen tuon yhden pelin itselleni. Tai mikäs tää nyt mulla olisi ollut eilen vain toisiksi mä ottanut mikäs mikäs nyt toisiksi mä ottanut tän Ghost Trick Phantom Detective vai niin ton Go Vacation pelin Wheel. Mä valitsin Go Vacationin jonkun syyn takia. Se oli halvempi ainakin ja kaikkea muuta. Jahas, no voi vittu. Niin, minkälainen yhteys meillä? No oisko se varmaan joku seksuaalinen yhteys?
Noni. Siitä oho... Ei! Perkele! Eiku hetkonen. Noni. Oi vittu. Tää niin muskelimies oli varmasti ihan silleen, että vittu mä tapan tän tyypin. Noin, nyt me saatiin pikkasen tehty jotain. Mitäs tää? Oho. Chippies. Niinpä. Minun anteeksi pyytäni. Tämä tämä huone on valmistettu juuri äskettäin. No voi helvetti! Ei keksinyt mitään muuta niin selitykseksi. Noni, katsotaanpas. Nyt mun pitäis päästä johonkin. Pääsäänkö ainakin tohon? Mitä mä teen sillä? Jep. Voi perkele. Puhelin soi. Miss Lin on ongelma. Kyllä. Hetkonen. Minä lähdetään yhden askeleen eteenpäin. Tengon hänen talolleensa. Oho. No voi vittu. Noni. Linnon pulassa uudestaan. Voi perkele. Noni. Mennään. Mennään vaan. Oi, nyt ollaan puhelimessa. Pelaas. Eikö se näytä ihan samalta kuin se, se eka metsästäjä, mutta se nimi on yhden askeleen edellä Tengo. Tavallaan yhden askeleen edellä Tengo. Minä elän kohteen asunnossa just nyt. Gut? Mitä? Out? Eiku, out. Mä jo oli vähän ihmeessä, mikä tuossa ei. Mä en oo nyt niin paljon nähnyt enää tota out-sanaa. Niin, ja? Niin. Ulos sieltä! Okei, eiku, niin että Kaisa ulos! Mitä, oletko osoittanut heitä? En oo tullut vielä. Mitä? Siinä on yksi syy. Noniin. Mä tiedän suunnilleen jo varmaan mikä tää syy on. Ja toi näyttää tosi tutulta tää paikka. Mä oon ainakin pelannut tässä paikassa tossa, mikä se on nyt on? Kun tuolla Will pystyy saada Ghost Trick Phantom Detectivein demon pelattuu DS:llä. Ja mä pelasin sitä, niin mä vedin sen ihan helvetin nopeasti läpi. Siinä ei mennyt edes 10 minuuttia, että mä vedin sen koko jutun läpi. Ja se oli joku tämmönen, mutta tässä ei oo sitä pyssymiestä. Siinä on jotain muuta. Siinä on jotain tosi jännää ainakin. Mut mä en kerro spoilereita. No niin, mennäänpäs Linin asuntoon. Mitä hän sanoi? Hän kysyi salaria. Noin. Hän kysyi, että onko meillä salamia? Ei. Ai jumalauta. Oispa kysynyt oikeesti nyt mä kysyisin ainakin. Onko meillä salamia? Helvetti. Sieltä minä lähden suoraan toisen paikkaan. Jossa on joulukuusi varmaankin. No okei, on siellä joulukuusi. Jotain on kuollut tuolla. Koira! Ei! Ja nyt toi vaan istuskelee saattaa tossa heti kun sä oot tappanut vitun koira! Perkele! Ja jos mä muistan oikein, niin toi... No sehän on jotain
tässä on jotain jännää tuon koiran kanssa. Mitä helvettiä? Tuolla on lapsi, siis pikku tyttö, joka kuuntelee musiikkia. Ja sit se on tossa on koira. Pikku koira kuolee. Voi. Raukkaa. Niin urheaa pikku soturia. Joo, se on tosi urhea oikeesti. Saatte nähdä oikeasti tästä sitten seuraavassa jaksossa. No niin, tässä on Use the Start Night, ja tähän me lopetan tämän jakson, koska tässä on mennyt nyt tämä 20 minuuttia. Ja niin tähän voi ihan hyvinkin lopettaa jakso. Koska, no, tää oli ihan hyvä loppu nimittäin tälle. Vai mitä? No, sori, se on sitten moro.